Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään mä kuvaan tämmösen kisavlogin. Ja nyt kello on joku 15.08 sunnuntaina. Elikkä vähän aikainen herätys, mutta lähden kaatikselle pelaamaan Syysmyrskys Proota. Mulla oli eilen Syysmyrsky AM ja tänään on Pro. Ja molemmissa kisoissa on 2 kierrosta, joten tää on aika rankka. Mulla meni eilen aika hyvin, lukuun ottamatta yhtä väylää tokalla kierroksella. Ja siinä mä puttasin bogiputin keskelle koria ja se tuli ulos ja rollas pari kertaa jonnekin aivan hirveäseen paikkaan. Ja otin siihen plus 4, mutta sen jälkeen mä otin 5 birdie putkeen. Joten ei liikaa vaikuttanut mun peliin. Tänään 2 kierrosta. Kaatiksen takatiiltä, joka on vaikeampi. Onneksi mä sain Otto Reunasen kädiksi. Se on hyvä juttu. Mutta nähdään siellä. Oi. Ama. Ama. Hienoa. Tää on taula ringissä. Ei. Pidä. Ei siinä. Just siihen keskelle. Pysy väylä. On hyvä. Hama. Vaikea varmaan keskelle. Hyvä. Komea hei, älä osu mihin. Okei. Älä vielä. Yes. On. On, tosi hyvä. Pidä hyvä. On. Nice. Kiitos siitä. Ei. Mitä tapahtuu? What the fuck? Vähän leveä. Ei oo. On kova. Ei, se ottu vähän niin. Hyvä. Yes.
on vittu kova. Anteeksi Kirosen. Oli se vähän ylhäällä. Oli se, mutta oli kyllä... Oli se aika ällättävä. Ottaa sisälinja. How the bird in every hole. On kova. Tosiaan kamerasta loppuu akku tossa ekan kierroksen loppuvaiheella, mutta ekan kierroksen mä lopetin tulokseen 4 alle, joka oli tosi hyvä. Ja siitä päästiin jatkamaan ykkössijalta aika kovassa sarjassa. Ja toka kierros lähti vähän vaisusti. En mä hirveän suuria virheitä tehnyt, mutta ei tullut birdiä varmaan ekaa 9 väylään tai jotain semmoista. Et ei oikein mennyt ne birdiputit, mut lopulta mä pelasin 1 päälle tokan kierroksen. Joten, joka ei ollut mikään hirveän paha. Olisi voinut helposti pahemminkin mennä siellä takatiileiskalla, se on aika hankala. Mutta sillä saatiin jaettu 4. tulos. Joten voi olla ihan tyytyväinen, kun oli kuitenkin aika vaikea sarja. Niin oli hauska viikonloppu ja kiitos tosiaan Otolle, kun oli kädinä koko päivän. Tämmönen video tällä kertaa, toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään seuraavassa videossa. Ses moro.